Hei vaan kaikille. Tämä on Maria kirjastolta ja mulla on tämän päivän aiheena näyttää teille erilaisia maksuttomia verkosta löytyviä kirjallisuuspalveluita lapsiperheille. Ja ensimmäisenä mulla on tällä listalla tämmöinen Lorupankki. Tämä on tämmöisellä sivulla kuin Lue lapselle. Ja täältä löytyy sitten taaperuperheille erilaisia loruhetkiä. Esimerkiksi sylittelyyn, leikkiloruja, uniloruja ynnä muuta. Eli jos kaipaat vauvan kanssa tekemistä, niin suuntaappa tänne sivustolle. Seuraavaksi minulla oli tuolla listalla semmoinen kuin iltasatu.org. Nyt kun ei pääse kirjastosta lainaamaan kuvakirjoja tai klassikkosatuja, niin tältä sivulta löytyy sitten erilaisia satuja. Nämähän on sellaisia satuja, joissa on tekijänoikeudet rauenneet, joten täällä löytyy monenlaista. Esimerkkinä tuossa Jänis ja kilpikonna satu. Sittenpä löytyy täältä Kirjasampo. Jos ei ole tämä Kirjasampo tuttu, niin tähän on kirjastot.fi ylläpitävä palvelu. Ja täältä löytyy sitten sellaisia klassikkokirjoja, joista on tekijänoikeudet rauenneet. Muun muassa, jos kiinnostaa tämmöiset vanhat klassikkotarinat kuin Peter Pan tai vaikka Anna ystävämme kirjat, niin täältä voisi sitten lukea niitä. Tällä sivuilla on muitakin e-kirjoja, joita pystyy lukemaan tämmöisistä klassikkoteoksista. Nämä on tuolla Gutenbergillä, Gutenberg-nimisellä hakusanalla voi niitä etsiä ja sieltä niitä selata. Sitten mennään tässä vähän eteenpäin. Niin päästään perinteiseen Yle Areenaan. Yle Areenassahan on aivan mahtavan paljon kaikenlaista lapsille, että perinteisten lastenohjelmien lisäksi sieltä löytyy myös sitten kuunnelmia, lasten äänikirjoja ja niin poispäin. Eli kannattaa ehdottomasti ottaa tämä Yle Areenan lasten sivut käyttöön. Ja sieltä sitten etenemme tällaiseen palveluun kuin LibriVox. Luulen, että tämä ei ole meidän asiakkaalle juuri kenellekään tuttu, mutta tämä olisi tämmöinen vieraskielinen palvelu, josta löytyy tekijänoikeusvapaata kirjallisuutta. Tätä on täällä tarjolla monella eri kielellä. Yleisin kieli taitaa olla tuo englanti, mutta myös saksaksi, ranskaksi ja ynnä muilla kielillä täältä löytyy. Ja täällä on tosiaan kirjoja, joita voit lukea e-kirjana tai sitten kuunnella. Ja helpoin täältä minun mielestä on hakea joko tuolla genrellä tai kielellä, eli language. Genrellä täältä voi sitten hakea suoraan children's fiction, eli lasten fiktiivinen kirjallisuus, ja sieltä löytyy sitten ne tulokset. Ja toinen mahdollisuus tosiaan tuo language, jolloin sitten pääsisi selailemaan kielen mukaan, joten täältä sitten voi nähdäkin, kuinka paljon näitä eri kielillä olevia kirjoja on. Ja seuraavana otan meidän tutun Rutakko-verkkokirjaston tuosta esille. Eli Rutakko-verkkokirjasto näin mobiilista näyttää täältä. Ja meillähän löytyy täältä sivuilta myös ne e-kirjat, ja kun painat tuosta kolmen viivan kohdalta, niin löytyy tämä valikko. Ja täältä sitten klikataan tuo e-aineistot, ja sieltä pääset sitten tietoihin, mitä meillä on tarjota kirjastolla. Ja meillähän on tämä meidän tuttu Biblio. Bibliosta löydät meidän Facebook-sivulta esittelyn, ja näihinhän tarvii sitten kirjautua. Biblioon tarvitset kirjastokortin ja sen verkon tunnusluvun. Ja nyt kun on tämmöinen korona-aika, niin mehän pystytään antaa poikkeuksellisesti tuo tunnusluku myös puhelimitse. Eli jos sinulla kuitenkin kirjastokortti on, mutta ei sitä tunnuslukua, niin ota ihmeessä puhelin käteen ja soita meille, niin saat sen tunnusluvun ja pääset käyttämään meidän e-kirjoja. Ja nyt kun mä nappaan tuosta tuon Biblion,
niin tässä tekstissä löytyy tuommoinen linkistä, josta pääset sitten suoraan Biblion sivuille. Ja nyt sitten hakeminen tapahtuu tuolta 3 viivan takaa, niin e-kirjoissa voisi hakea suoraan lasten ja nuorten aineistoa. Näin. Ja täältä sitten pystyy selaamaan. Suosittelen, että lainaatte ensin tälleen verkkosivun kautta aineiston ja sen jälkeen lataa sen bibliosovelluksen puhelimeen ja sieltä sitten löytyy ne kirjat. Ja täällä on tosi kivoja kirjoja monen ikäisille. Jos mennään tuonne Rutakko-sivulle takaisin, niin näytän siellä sitten vielä toisen mahdollisuuden. Hetkinen, tuosta otin väärän. Mennäänpäs takaisin. Eli Rutakkoon. Ja täältä otettiin se e-aineistot. Ja nyt kun sitten scrollataan tätä sivua tänne alaspäin, niin täältä löytyy tämmöinen Join Edinburgh Online Services for Free. Eli Rutakko-kirjastot ovat tämmöisen Edinburghin kirjaston sisarkirjasto. Ja meillä on aika kiva mahdollisuus sillä tavalla, että Edinburghin kirjastot ovat avanneet nämä heidän e-aineistonsa meidän asiakkaiden käytettäväksi, jos sitten rekisteröityy sinne asiakkaaksi. Ja täällä löytyy nämä ohjeet sitten, millä tavalla se käy. Ja sen sanon, että jos sinua kiinnostavat esimerkiksi suomenkieliset lehdet, niin täältä löytyy Edinburghin kirjastoilta myös suomenkielisiä lehtiä, peräti 42 kappaletta. Tai jos haluat kuunnella vaikka tai lukea Harry Potterit englanniksi, niin se kyllä onnistuu heidän palvelujen kautta. Voin näyttää hieman, miltä ne näyttävät. Eli täältä löytyy esimerkiksi tämmöinen kuin Read e-Magazines, ja kun klikataan sitä, niin täältä löytyy tällainen kuin Press Reader, ja sieltä sitten Go to Press Reader, ja näytän ihan vaan, että mitä täällä on. Eli täältä pystyy sitten vaikka kielen mukaan valitsemaan. Jos puhuisit jotain muuta kuin suomea, niin täältä löytyisi esimerkiksi englanninkielisiä lehtiä yli 2000 kappaletta ja ranskaksikin yli 500, mutta tuossa minua kiinnostaa tuo suomenkielinen. Eli täällä nyt olisi sitten suomenkielistä lehteä tarjolla. Lapsiperheitä voisi kiinnostaa esimerkiksi tuo Minecraft. Nämä lehdet ovat siis suomenkielisiä. Kannattaa ottaa haltuun. Käy katsomassa, miltä näyttää Edinburghin e-kokoelmat. Sinne ilmoittautuminen on tosi helppoa. Näiden palveluiden, joihin ei tarvitse kirjautua, ja meidän omien palveluihin, mihin tarvii kirjautua, niin niiden lisäksi on olemassa monenlaisia muita. Esimerkiksi sitten on tämä Lukulumo ILT-oppimisen palvelu. Tämä on normaalisti maksullinen, mutta näin korona-aikaan tätä voi käyttää ilmaiseksi ja maksuttomasti. Ja täällä on paljon erilaisia kirjoja alle kouluikäisille ja sanotaan ykköskakkosille. Tosi laadukkaita kirjoja, käy ihmeessä katsomassa heidän valikoimansa. Toinen tämmöinen mahdollisuus, jossa normaalisti käyttäminen on maksullista, on tämmöinen kuin Audible. Ja täältä jos mennään tuonne Start Listening, niin täältä sitten pääsit katsomaan, mitä heillä on tarjolla. Ja täällä on nimenomaan just näitä Harry Pottereita ynnä muita, että kannattaa katsoa tämäkin. Tämäkin on määräajan ilmaista, jonka jälkeen se sitten muuttuu maksulliseksi. Ja
verkostahan löytyy paljon kaupallisia toimijoita, joilla on paljon tämmöisiä e-kirjoja ja e-äänikirjoja tarjolla myös lapsiperheille, mutta niissä ne on tosiaan maksullisia, mutta niissä voi olla tämmöinen määräaikainen maksuton kokeilu. Niitä voi sitten etsiä ihan itse vaikka Googlella. Ja mutta tässäpä oli minun vinkit. Laitan tämän esittelyn jälkeen listan näistä linkeistä vielä tämän videon yhteyteen. Toivottavasti sait näistä jotain itsellesi.